exclut. Ei mitään muuta. Mä heitän kämp... Hoki! Ah, come on! Come on! No sit me mennään liittyen kans tonne sotaan sitten. 30 HP. Pakko. Mä en edes pysty rakentamaan alaspäin. Pitäis sää mulle jotain polkua. Tee mulle polkua. Mä tein. Tee meidän joku peissi, että mä saan rakennettua tän campfirein. Ei ja täällä soditaan me hemmetti. Nokkasin yhä. Jaa, se oli viimeinen. Okei, selvä. Noin kaksi kertaa tässä on. Se uljaa sen kuusi tyyppiä. Se uljaa sen kuusi tyyppiä. Mitä hemmettiä? Mua näkyy, että 3 tai 4. Mitä hemmettiä? Mulla näkyy, että täällä oli vielä 4 tyyppiä hengissä meidän lisäksi. Ehkä ne tappoi. Mä vaan nokkasin yhden ja sit mä ammuntan toiseen ja tuli, että me voitettiin. Jee! Yeah. Ehkä ne tappoi vaan. Mä pääsen returnaan lobbyyn. Noin. Paina ympyä. Painoin 3 kertaa. No ei nyt hemmetti. Mulla ei oo panos. Voiks tuo? Mä näen se. Tuo, se oli auton vieressä. Miks se nousu mun käskä päähän? Missä se on? Missä se on? Missä se on? Täällä se oli. Täällä se on. Je. Se kuoli myös. Se kuoli myös. Ammuin sitä. Nice. Ammuin. Mä olisin ultimate tappaa. Me vaan yritetään päästä top 2 toihin meidän voittoon. Niin, niin. Uhu. Eikä se päästä toiseksi, eli me päästiin voittoon. Uhu. Se on ihan aika nice. Harmi, kun toi yksi kuoli tosi. Se ei saanut edes voittoa tästä nyt, kun se kuoli. Vai onks niinku ajannut se, et kuolleekin saa voiton nykyään? En tiiä. Kyllä se on vissi ollu jo eikä ollu. Tiedän mä sain duost voiton. Vaikka mä olin kuollut, mun kaveri hoiti niinku vaikka. Se se on! Tos on 300 melkein. Vittu kun ei oo granaatteja, niin ei voi ampua. Ammu kaikki puski, ammu kaikkiin puski. Ei oo tos on puski. Mä ammun granaatteja heti mä tein. Mä oon ampun. Ei! Älä mene omaa peissiin on. Vittu kun mä hei ammuin sua päihdetään granaatti heti, mutta mä sanon nyt väistön. No onneksi ei tee tän meidän peisteen kädet. Sä vitu saa? Tossa meidän takana! Ei. Älä ammu sitä! Missä se? Tossa meidän takana! Ei ammuta sitä! Missä? Ei ammuta sitä! Se on tossa! Se on täällä! Älä ammu sitä! Älä ei ammuta sitä! Suora! Miksä niin vieto näin? Ei, tää on mulla, sieltä vaan tappaa, mä oon kuten pelleillä sen kanssa. Se vaan tuli sieltä, missä hemmetissä. Ihme ilkimys sinäkin, tapaat viattoman ihmisen. Me piti ampua. Se oli hyvä tyyppi, se on japaniis. No nyt on ainakin 3 voittoa ja me... Mitä taas tää lähti muka sieltä? Ei oo mahdollista. Nyt on 2 duo-voittoa ja 1 kuori-voitto. Sitten yli puolet jamake. Tossa meidän sivullakin on toi tyyppi. Missä? Tuo pikku veissi ammuttaa granaatteja. Tuota sivulta ammutaan. Sivulta? Niin, auta mua hemmetti. Vitun homot saatana. Niin vaan granaati hei. Kiva kun toi meidän takanakin on toi tyyppi. Ne tulee tuolta alueen takaa hei. Ammu niitä nyt hemmetti. Mä autuin toista. En mä nää niitä. Osin molempia sieltä. Toinen on nokattu ainakin nyt. Mä en voi ampua, kun saa sinne. Mä en voi ampua. Tuo toinenkin juoksee tuo. Mulla on 7 tappoa. On sulla. Hei, ammukkaan näytti heittimellä tonne, muuta oppuu. Mä tuun sun beissiä äsken. Mä oon tullut sieltä tällä tavalla. Hei, se toinen vaan hyppii tuo hemmetti. Mä en saa sitä tota, ollenkaan hei. Älä tuu eteen, mä oon muuten... Jaa, se oli viimeinen, okei. Selvä, no. Mitä? Monta tappoa sulla oli? 5 tappoa. Mulla oli 8.
Tiedätkö, mikä oli käännekohta tähän peliin? Reikäli tapoi ne kaikki. Se, kun sut nokattiin ja tuli ainakin kolme semmoista, ketkä oli yksin, niin mä vaan hypin ja ammuin saat haulikolla, että kuinka monta sieltä oikein tulee. Ja mäkin tapoin tossa lopussa joku kaksi, ketkä oli soolon. Mä en tajua, miksi nähtiin vaan juokse, että se yksikin olisi voinut vaan pysyä siellä puun takana. Joka ei siellä meidän takana. Se, kuka sitä saa ammuit koko ajan. Täytyy Sitten kun me joutaan menemään tonne pihalle. Ei nekään alueella, tai sitten toinen tiime. Nyt sekin juoksee. Kauheeta, niilläkin on sinko, vaan on mullakin sinko henne. Molemmilla on sinko. Noni, nyt nää on vissiin viimeiset. Onks nää viimeiset? Nyt taitaa olla viimeinen. Missä ne on? Täällä, ton tuolla oli. Mikä ne on? Tos hyppäs. Onko jo viimeinen tuolla? Tuo viimeinen. Tuo vikan hallin takana. Mehän ei mulle tiedä. Älä kuole. Jes. 4 voittoa. Eiku 5 voittoa. Eiku 5 voittoa. Mitä? 5 voittoa yhdessä päivässä. Siis 4 duo voittoa tänään. Niin, mutta yksi skuodi. Mitä ihmettä. En ikinä tuu näin paljon. Mä olisin mennä sitä niinku sieltä ylhäältä sen selkään, mutta onneksi sä sait sen. Ei tarvitse käyttää mitään. Ootas, mä katson yhden jutun nopeasti. Ootas, täytyy tappaa. Ammutaan, ketkä on tos vielä. Nyt juoksee, hei, ammutaanko? Nyt hei, sieltä juoksee. Ammu! Mutta tos vihtissäkin on tyyppejä. Vittu, mä sanoin, että tos vihtissä. Vihtissä. Heitä granaattia. Vihtistä. Mä tipuin alas, missä ne on? Vestissä. Mä vuoron päällä, niin kuin sä sanoit. Mä tipuin alas. Siellä on tän meisin allaan tyyppi. Ai se on tullut tänne. Voi vittu, kun mä yritän hiilata täällä. Täällä on ne molemmat. Noi on viimeiset, tapan ne. Mutta ne on siellä alhaalla. Tapa nyt vittu ne on viimeiset. Ne on siellä. Luuttaa. Toinen siinä. Avio. Ja toinen on siinä. Ja mulla näkee toi voitto ennen kuin sä edes ammois. Saisinko mä nyt tosta sitä voittaa? Jääpä vaan rektaa. Soutaa tai kiinni. Tuu. Mutta no, se pistää sulle koko ajan painetta nyt se yksi äijä sieltä. Onks sulla mitään granaatin heitintä? Ei joo. Sun taisi vähän jopa ampuun sitä. Nyt se tulee. Eiku ei tukka. Onks sulla medkitti? En mä tiedä, mutta tää on 1v1. Pahempi mies voittaa. Se menee mun täällä vaan kaverijans. Missä vaiheessa se palansi se? Tohta, se meni äsken. Se on pakko olla low healthillä, ei se on voinut palantaa. Että... Jes, nyt on vielä se yksi low healthi äijä siellä. Hei! Se on low healthi. Se menee pahantaan kaverinsa. Me vaan vittu lähitaistelua vaan vitut. Sä näytät miten se tehdään. Let's go. Mistä se on yhtäkkiä miten ne sais sieltä? Mä oon sain sun vanha. Onneks toi on se low healthy äijä niistä? Silloin vetäis sieltä 50, mutta onneks silti. Juu. Jääkki hallus esiin. En taida saada. Mä en ehdinny auttaa meinaa, kun mä katon meidän selkää. Mä en ehdi auttaa sua. Toinen tulee rappusia pitkin jo. Noin menee hakeen suplitroppia. Ne menee hakeen droppia. Mä tulee meidän selkää. Mulla on täällä trappeja. Hei, ne menee hakeen droppia tuolla ylhäällä. Ne menee hakeen droppia. Ne saa olla meidän rappusten päällä ehkä.
Apua, ne on Ja tuolla toi. ylhäällä, näetkö sä he? Täälläkin on tyyppejä vittu. Täälläkin on En mä tyyppejä. tiedä, ne joutuu tuleen sieltä alas kohta. Hei, ne tulee alas, ne tulee alas. Auta! Mä pystyn. On tilanne päällä. Meitä ei kohti hyökätään, hemmetti. Niin mä pystyn tuetaan pois. Mä tapoin ne. Ai Onko saakutti. täällä on nää kaksi tyyppiä? Pystytkö sä tänne kattoo? Nyt mä voin auttaa sua. Missä ne on? Ne on tuolla alhaalla, mä näen ne. Nyt mä voin auttaa sua. Kun mä tapoin kaksi meidän selästä. Nää on viimeiset. Missä hemmetti se on? Itto kun mä oon Siellä. low healthy. Mua metkit, jos pääät hakee. Mä katon täältä Tai mun ylhäältä ennemmin beisissä. noita. Tai mun beisissä on tää metkit. No vittu, mä et tuon näkyy, joudun sä tuet sinne. Miten noi hakkaa Tossa tuo toi alha? on. Ne. Onks sulla mekkitti vai missä? Oh. Tossa. Miten tää sun beissikin on väärin Älä, päin, mitä sä... poika? Jaa. Miksi ne ei molemmat oo? Mä en näe En enää. mä tiedä, Tuo mutta me beissi joudutaan tuolla. menemään alaspäin, Tuo tuolla. hemmetti. Näetkö sä niitä siellä alhaalla? Ne on siellä jossain. Se on siellä suojan takana se toinen, siellä on yksi jäljellä. Se on siellä su... Paiskas se suoja sille? Sinkoo vaan sinne nyt. Kopanasta sinne, että osuin siihen. Osuin siihen sinne. No niin, hyvä, sä osuit siihen. No niin. Kolme Huhhuh. kertaa. Aivan mikä tuuli oli, kun me rakennettiin peissi jonkin hemmetin portaitten juureen tähän kallion viereen. Oli kyllä hyvä peissi. Paras peissi ikinä. Taas mun täytyy ta... Toivon vuoden takana niin hyvä. Nyt se ampuu tai granaatteja joku ampuu. Kuka yrittää ampua, noin kauas, kun näytin heitti meidän ohjelma? Ei se ampuu kauas, siinä on tyyppi siinä ihan. Toi näyttää, että se olisi meidän takana. Toi kun Onks ampuu sitä vaan. meidän takana joku? Ei. No kun ampuu tai granaatteja heitti meidän kyllä jostain lähes. Mistä se oikein ampuu, kun mä Mennään näen sitä? Longstadille. Lähetään Longstadille. Ei vielä. Ei vielä. Ei, meidän täytyy mennä alueelle. Niin siitä mennään. Mennään tuon kallion päälle. Mennään... Sieltä tulee joku alas. Joku tulee ylös. Tänään mä rakennan aika pilssi. Emmetti, mä tipuin. Auta mua, mä tipuin, mä tapoin. Tässä on toinenkin tyyppi, tuo. Me ei sua alueella hemmettinä. Mä oon käyn luuttaa tää. Tuo auttaa. Tuo avuksi. Käyn luuttaa tää. Täällä on ehkä panoksi. Tää oli näin pitkä. Se on polttikin. Onks sul... Täällä on tyyppi. Täällä on kaksi. Täällä on loput. Se on viimeinen. Tapa nyt se. Noin, 7 tappoa. Paljon tullut. Mua ei 5 tappoa. Mut räppei 13. Varmaan vuoren päältä. Me ei pitäisi niinku tonne russaa. Missä ne on? Varmaan vuorella, en mä Ne on tiedä. kumminkin oman takana. Ei, siellä. Tuo talo Vai on onks ne tuolla vuorella. sisällä? Ei. Musta tuntuu, että ne on vuoren päällä vaan. Mutta jossain piilossa. Eli 300 haulikan panostakin. 9 rokettia. Tuolla, tuo rakentaa. Missä? Tuo sivu nopeasti. Ampuu sitten. Mennään alueelle. Älä jää fighttaa, mennään alueelle. Mikä ei ole alueella. Nyt tapetaan, nyt on aika. Toinen knokkaa tuossa. Toinen. Jep. Ei pääs alas. No, mä kyllä nukko juoksee itsestään, kato. Ei, älä juokse alueelle. Mun nukko juoksee itsestään, pysähdy. Ei. Mitä?
Mitä vittu? Kato, mun ukko juoksee itsestään. Mä nähkö. Mä tänne alueelle, mihin sä meet? Se meni luuttaan ne. Mitä tää? Mitä tää tekee? Missä mä oon? Missä? Hemmetissä. Mä en voi just ollenkaan liikuttaa, tää juoksee itsestään.